Tervetuloa seuraamaan Oulun yliopiston kunniatohtori tutuksi haastattelua. Minun nimeni on Erkki Karvonen ja vieraanamme on kunniatohtori Helena Petäistö. Helena Petäistö on oululaislähtöinen pitkäaikainen Pariisin ja Brysselin kirjeenvaihtaja. Hän on yksi Suomen tunnetuimmista ulkomaan kirjeenvaihtajista ja journalisteista. Petäistö on raportoinut monipuolisesti ja syvällisesti yli 3 vuosikymmenen ajan Ranskan ja Euroopan unionin asioista MTV:lle. Hän on kirjoittanut useita Ranskaa ja Ranskan politiikkaa sekä Euroopan kaupunkeja ja matkailua koskevia kirjoja. Kirjeenvaihtajan työn jälkeen hän jatkaa sujuvasanaisena kolumnistina ja suosittuna esitelmöitsijänä. Petäistö on palkittu muun muassa Ranskan kunnialegioonan upseerin merkillä ja Suomen Kuvalehden journalistipalkinnolla. Tässä haastattelussa tutustumme siis Oulun yliopiston 11. tohtoripromootiossa kunniatohtoriksi promovoitavan toimittaja ja tietokirjailija Helena Petäistön elämään ja uraan. Tervetuloa, Helena Petäistö. Kiitos. Olet syntynyt Kalajoen Rautiolla ja viettänyt siellä aikaa myös korona-aikana. Kerrotko juuristasi tällä Kalajoella? Ja nyt tässä edellisenä kesänä niin taisi olla niin, että siellä oli metsäpalo siellä Raution lähellä. Näin olin uutisista huomaavina. Pitääkö paikkaansa? Kyllä, Raution kylä pääsi Suomen kartalle ja pääsi vähän sitä ennenkin jo tämän kyläkaupan takia. Eli Rautiohan on siitä poikkeuksellinen, että jos Suomessa on ollut yli 3000 kyläkauppaa vielä 80-luvulla, nyt niitä on enää 250 vähän alle. Ja Rautio sai uudelleen kyläkaupan, että sehän on aivan suuri tapahtuma. Eli Rautio todella pääsi Suomen kartalle, mutta ikävä kyllä pääsi myös sitten vielä sen metsäpalon takia. Se oli ihan lähellä kylää. Rautio oli aikoinaan, että mun täytyy sanoa, että Rautiohan oli aikoinaan itsenäinen kunta silloin, kun minä synnyin siellä. Eli se on liitetty Kalajokeen vasta 1973. Ja mulla on todellakin semmoinen hyvin suurten ikäluokkien tyypillinen tausta, että vanhempani olivat ensimmäisen sukupolven kaupunkilaisia, kun he muuttivat Rautiosta Ouluun. Ja mä ehdin syntyä vielä Rautiossa, eli passissa, niin lukee syntymäpaikkakunta Rautio. Ja molemmat veljeni syntyvät sitten Oulussa. Mutta mä voin sanoa, että mulla oli sillä tavalla aivan hirvittävän mielenkiintoinen, tai mä oon kiitollinen siitä lapsuudesta, mikä mulla myös osittain oli Rautiossa, osittain Oulussa, osittain Rautiossa, mutta mä vietin hyvin paljon aikaa mummolassa, varsinkin toisessa mummolassa. Ja se oli semmoinen ihan pikkuriikkinen, varmasti Raution pienin kylä, siellä ei ollut kuin kymmenkunta taloa, jonka nimi oli Iso Oja, joka oli kahden kallion välissä, josta meni tämä Iso Oja, joka oli pieni puro lähinnä. Ja se oli sellainen, jota mä aina ajattelen, että se oli siellä metsän keskellä. Mä aina ajattelen, että se on varmaan ollut sen tyyppinen, mitä Aleksis Kivi tarkoitti siinä Kaukametsän runossaan, että kaukana kavalla maailma. Ja sitten mulla oli toinen mummola siellä kirkolla. Ja se oli taas tämmöinen pohjalainen mahtitalo, jossa oli suuret rakennukset 1700-1800-luvulta. Ja oli kestikievari, meijeri, mylly, puoti, posti. Eli mä sain silloin pienenä vaikutteita kahdesta erilaisesta paikasta. Mä oon jäljestäpäin ajatellut, että se on ihan hyvä tämmöinen huomionpaikka pikkutytölle, joka kyllä kuunteli tarkkaan, mitä siellä puhuttiin. Eli tämä Petäistön iso paikka oli hyvin konservatiivinen totta kai. Ja siellä oli Mannerheimin kuva salin seinällä arvopaikalla, mutta samoin Kyösti Kallio totta kai, koska se oli pohjalainen ja vähän sukuakin. Mutta sitten taas täällä äidinpuolen mummolassa, joka oli ihan normaali pohjalainen maatila ja sellainen normaali pohjalainen komea talokin oli, mutta isoisä oli ehtinyt olla Amerikassa monta vuotta ja hän oli sieltä imennyt sitten vasemmistolaisia ajatuksia. Eli siellä mä kuulin sitten ihan toisenlaista tekstiä ja monesti on sitä miettinyt, että se oli aika jännä pikkutytölle, että sai nämä kahdet vaikutteet, mutta
Sitten oli vielä kolmas tärkeä vaikute, oli se, että tämä Petäistön mummola oli hyvin harras lestadiolainen paikka, vanhoillislestadiolainen, ja isäni oli sitten niistä seitsemästä lapsesta ainut, joka luopui uskostaan, että minun kotini ei ollut lestadiolainen. Mutta kyllä se niin paljon vaikutti, että meillä ei koskaan ollut televisiota. Ja kun 20-vuotiaana lähdin Oulusta maailmalle, en ollut koskaan katsonut televisiota Suomessa, että mä olen varmasti ollut ainut suomalainen TV-toimittaja, joka ei ole katsonut Suomen televisiota. Kyllä, kyllä. Tämä oli kiinnostava kuulla. Joo. No sieltä pienen ojan ääreltä sitten isomman ojan virran äärelle Ouluun, niin mitenkäs tämä elämä Oulussa lapsena ja nuorena, niin minkälaista oli elämä Oulussa siihen aikaan? No se oli tietysti 6-vuotiaana mä sitten tulin lopullisesti Ouluun, että mä olin ollut osan lapsuudesta siellä, mutta sitten 6-vuotiaana kun koulu alkoi, niin mä tulin sinne. Se oli kyllä, mulla on hirvittävän kiva lapsuus ollut Oulussa, että ja muistan hyvin, sehän oli puukaupunki. Uh-huh. Silloin oli mun elämänpiirissä se ainoa kivikaupunki oli Asemakatu ja sitten Valkealinna, jossa minun vanhemmilla oli Kulta- ja Kellosepän liike. Ja me asuttiin siinä Rautatien kadulla. Eli siitä mä sitten aina kävelin Hallituskatua sinne Valkealinnaan. Siihen aikaan sai ihan vapaasti yksin kulkea ja pienempänäkin lapsena. Ja Mukulakivikatu ja komeita puutaloja kaikki. Että mä muistan oikein hyvin, että mä monesti ajattelin, että se oli suuri harmi, että se puukaupungin osa, komeen puukaupungin osa purettiin. Mutta ja sitten mun ensimmäinen koulu oli se Kajaanin Tullin kansakoulu, joka on edelleenkin siinä Asemakadulla puutalo. No siitä ei jäänyt kovin kivoja muistaa, että se oli vähän semmoinen jo, miten mä sanoisin, isot ulkovessat. Ja se oli mun mielestä aina semmoinen kummallinen haju, että mä en tykännyt siitä. Sitten kun pääsi vähän modernimpaan keskuskansakouluun, niin se oli jo paljon parempi. Mutta muuten oli kiva, ja koulustakin mä ihan tykkäsin, ei siinä ollut mitään, mutta lapsihan oli silloin paljon. Kaikki pihat oli täynnä lapsia ja leikittiin paljon. Sitten mä olin kauheasti, mun piti aina olla menossa ja harrastaa kaikkea. Mä olin partiolainen. Se on myös jännä, että mulla oli sitten tämmöinen tonttujohtaja nimeltä Liisa Ollakka. Nykyinen Liisa Jaakonsaari. Ja usein muistellaan tätä, oltiin NNKY:n simpukoissa. Sitten mä kävin lausuntakerhoa ja olin helkatytöissä ja tietysti piti käydä raatissa luistelemassa. Tärkeä juttu lapsena oli se, kun sai sen luistelupuvun, semmoisen samettisen luistelupuvun. Se oli iso juttu. Ja sitten mä harrastin koiria. Mä sitten monen vuoden päästä sain myös koiran ja kettuterrierin ja sitten menin sen kanssa sinne Lammassaareen. Siellä oli siihen aikaan ihan sanottiin suuri kansainvälinen koiranäyttely. Kyllä siellä varmaan pohjoismaalaisia koiria oli aika paljon. Ja muistan aina sitten, kun rehtori Raquel Siilasvuo tuli taputtelemaan mun koiraa, joka sai sitten jopa palkinnonkin. Mun vanhemmat ei edes tulleet, kun ne tykkäsivät, että ei se koira pärjää siellä, mutta kyllä se pärjäsi. Et se oli täynnä mukavia, niin ja koiran kanssa käytiin myös hiihtämässä hiihtomajalla. Täynnä mukavia, kivoja, siis tämmöisiä runsaita harrastuksia. Oulussa oli kaikki harrastusmahdollisuudet. No miten sitten suhteesi on muuttunut Ouluun näinä kuluneena vuosina sitten nykyään? Vuosikymmeninä. Vuosikymmeninä, niin. Kyllähän se on muuttunut kovasti, että nuorena oli sitten se, että sieltähän piti, tärkein asia, että Oulusta piti päästä pois. Kaikin keinoin piti päästä pois, ja sitten kun mä pääsin sieltä pois, niin en vähän aikaan kyllä Oulua paljon ajatellutkaan, mutta sitten siinä sen huomasin jossain vaiheessa, että ahaa, tässä alkaa vanheta, kun alkaa tulla niin kuin juuret entistä tärkeämmiksi. Mutta se toisaalta ehkä oli vähän sitäkin, että Ranskassa kyllä kaikki, Pariisissa kaikki kysyvät toisilta, että mistä päin sä oikein olet, koska semmoisia syntyperäisiä pariisilaisia on hirvittävän vähän. Ja sitten kaikki kertoo ylpeänä, kuka on Bordeauxsta, kuka on Lyonista ja Reimsistä. Ja kaikki on ylpeitä omasta siitä alueestaan, maakunnastaan. Ja no sitten kun ne kaikki aina toi minullekin niitä omien
alkuperäisalueittensa viinejä ja champagnea ja tämmöistä, niin mä keksin sitten kerran, että ahaa, mä tuon Oulusta tervapulloja. Ja mä todella aloin tuoda niitä tervapulloja sitten ranskalaisille ystäville. Ja sehän oli aivan sensaatio. Se oli oikein, kaikki halusi niitä tervapulloja, koska kaikki hoksasi sen, että ne on kiva, ne on hyviä huoneenraikasta, ja kun panee vessan nurkkaan, niin kaikki sanoo, että on kiva mennä vessaan. Mutta joka tapauksessa niin mä siitä huomasin sen, että kuinka mielenkiintoinen se terva, historia, totta kai mä sitten kerroin, mihin se perustuu se terva. Niin se oli suuri juttu mun ranskalaisille ystäville, tämä tervahistoria. No sitten tuli rössypottu, seura perustettiin siis Helsingissä asuville oululaisille. Ja sitten minutkin kutsuttiin siihen. Mä olin semmoinen etäispäätös siellä Pariisissa, ja se oli musta todella hirveän kivaa, ja pari kertaa rössypottuseuralaiset kävivät oikein Pariisin matkalla, yksi vappukin vietettiin Pariisissa yhdessä, ja ne alkoi niin kuin ne juuret tulla entistä tärkeämmiksi siinä iän mukana. Kyllä, kyllä. Pysytelläänpä vielä hetkinen Oulussa, ennen kuin mennään eteenpäin. Eli pääsit ylioppilaaksi Oulun tyttölyseosta. Millaisia muistoja sinulla on lukioajoilta? No joo, tyttölyseohan oli siis ihania muistoja, mutta sehän oli tunnettu, että tyttölyseo oli se ankara, tasokas, mutta ankara koulu. Mähän olin semmoinen kiltti, tunnollinen oppilas, mutta siitä huolimatta mä sen kouluaikanani jouduin pari kertaa rehtorin puhutteluun ja kerran jopa jälkiistuntoon lauantai-iltana. Eli kyllä se osoitti sitä ankaruutta, että aika pienistä asioista. Ensimmäisen kerran mä jouduin rehtorin puhutteluun. Mä kerron sen takia, että kun mä tiedän, että nykykouluissa ei enää oikein tämmöisiä käytäntöjä ole, niin mä jouduin eka kerran rehtorin puhutteluun siitä, että mä olin tullut kouluun pitkät housut jalassa. No mä vieläkin ihmettelen, että miksi mä olin tullut pitkät housut jalassa, että oliko se niin kauhea pakkanen vai mikä oli, koska tyttölyseossa ei saanut olla housuja, että sitten tuli joskus. No tämä oli kyllä keskikoulun aikana, että se nyt ei ollut enää lukion aikana muistaakseni. Mutta sitten toinen kerta oli sellainen, että oli voimistelutunti menossa, ja meillä tytöillä oli ne hirveät, kamalan kauheat voimistelupuvut, semmoiset, joita ei voisi kuvitellakaan nykyaikana, ja siellä kesken voimistelutunnin sinne saliin tulee rehtori ja sanoo, että no ei varmaan tässä luokassa ole ollut, mutta, tai ole sitä tyttöä, mutta hän etsii semmoista, joku tässä koulussa on tänään ruokatunnilla kirjoittanut sinapilla lautasen reunaan pahaa ruokaa. Että hän etsi tätä. No minä tietysti lestadiolaisen kasvatuksen saaneena heti nostin käteen ja rehtori olisi tietenkään saanut sitä mistään selville, jos mä en olisi tunnustanut, koska ei meitä ollut kaksi tyttöä, joka sen tiesi. Ja sitten mä jouduin sinne hirveässä voimistelupuvussa avoin jaloin sinne vetoselle käytävälle ja sain sitten rehtorin kovan puhuttelun, ja sitten sen jälkeen mun piti mennä sinne ruokalaan, että mä sain sitten pyytämään anteeksi siltä ruokalan emännältä, ja sitten tuli ne kaksi tuntia jälkiistuntoa silloin lauantai-iltana. Että ei siellä kyllä paljon pystynyt niinku irrottelemaan, mutta mä oon monesti sitä jäljestäpäin miettinyt, että oikeaan maahan mä sitten lopulta osuin, kun mä osuin Ranskaan, että jos mä oon niin tarkka ollut sen ruoan kanssa, mutta en muista yhtään, että mitä ruokaa se oli. Mutta muuten oli, tykkäsin aivan kamalasti, mä olin kielilinjalla, koska mä olin niin hirveän huono matikassa, niin mulla oli nämä kaikki mahdolliset kielet, eli neljä, tai siis ruotsillahan se silloin aloitettiin, ja sitten mulla oli pitkä englanti, ja sitten lyhyet saksa ja ranska. Ja se meni niin, että saksaa oli 6 vuotta ja ranskaa 3 vuotta. Ja sitten ylioppilaskirjoitukset sen sijaan oli hirvittävä pettymys, koska mähän kirjoitin vain 5L, kun piti tietysti kirjoittaa ne 6L. Ja sieltähän kirjoitettiin aina hirveät määrät 6L, että eihän mä sen 5L kanssa ollut ollenkaan mitään. Mutta se oli semmoinen hassu juttu, että sitä piti kirjoittaa samana päivänä ne kaksi lyhyttä kieltä, eli saksa ja ranska. Ja mä olin sitten, se ranska oli mulle, kun sitä mulla oli ollut vain 3 vuotta ja saksaa 6 vuotta, niin mä olin niin hirveän epävarma sen ranskan kanssa, että mä tuhlasin siihen aikaa ja sitten tein vähän vasemmalla kädellä sen saksa, vaikka mulla oli aina ollut 10 siitä.
No sitten mä sain sen pelkän M:n. Ja sekin oli hyvin kuvaavaa sille koululle, että sitten tämä saksan opettaja sanoi mulle, että sinäkin Brutukseni. Kun mä olin niin hirvittävän pettynyt ja vihainen itselleni, niin tuntui, että ei siihen olisi tarvinnut enää tulla sanomaan, mutta kyllä siellä vaan aina sanottiin. Ja tuota, niin no, se, sitten sen jälkeen kyllä mä menin sitten Saksaan tuota, kesätöihin kauppakorkean aikaan ja korjautui vähän sitten se M sieltä L:ksi. No niin, mennäänpä sitten eteenpäin elämän kulussa, niin tuota, lyseon jälkeen sitten hait opiskelemaan Helsingin kauppakorkeakouluun ja siellä pääaineeksi markkinointi. Mikä sai sinut kiinnostumaan juuri markkinoinnista? Jos mä ensin kerron sen, että minkä takia mä lähdin sinne kauppakorkeaan, että siitä voi sanoa, että kyllä ne nuorella usein on nämä ammatinvalintaperusteet aika hatarat, tai ainakin mun kohdalla oli. Mun ainut päämäärä oli se, että tuota, Oulusta pois. Ja se oli tietysti kamala pettymys mun äidille, joka oletti, että totta kai mä jään kouluun. Että Oulussa on iso yliopisto ja siellä voi opiskella melkein mitä vain. Ja sitten mä hakemalla hain, että mitä siellä ei voi opiskella. Ja löysin kaksi semmoista, jotka mua olisi voineet kiinnostaa. Toinen oli kauppakorkea, toinen oli oikeustieteellinen. Ja sitten tuota, niin, no sit mä pistin hakupaperit molempiin, koska silloin mentiin pelkillä hakupapereilla. Ja tuota, niin pääsin sitten molempiin. No sitten piti miettiä, että no kumpaan mä lopulta meen, koska ei mulla ollut sen kummemmin siinä niin kuin preferenssejä. Ja sitten kun mä katsoin, että okei, mä pääsin sieltä kauppakorkeasta ainakin 2 vuotta vähemmällä ajalla kuin oikeustieteellisesti, että mä menen sinne. Että kyllä ne näin hatarat oli, mutta sitten kyllä se markkinointi mulla tuli ihan itsestäänselvänä 2 syystä. Ennenkin se, että mulla oli ollut se lyhyt matematiikka, niin tyttökoulun lyhyt matematiikka, niin sillä ei oikein kauppakorkeassa paljon kansantaloustieteitä ruvettu lukemaan. Ja sitten tuota, niin toinen asia oli se, että mun vanhemmilla oli liike, jossa mä olin aina ollut töissä. Ja mä olin vähän semmoinen niin kuin markkinointihenkinen. Ja se kyllä osoittautui kauppakorkeassa, kun meillä oli yksi vappu oli semmoinen, että tuota, teekkarit ei tehneetkään vappulehteä, vaan me kauppakorkealaiset tehtiin se. Niin mä olin sinä vuonna koko kauppakorkean toiseksi paras vappulehden myyjä. Siitä mä oon ylpeä vieläkin, että se markkinointi oli vähän niin kuin verissä. No sitten opiskelujen jälkeen aloit työskentelyä ranskalaisessa yrityksessä ja siinä ohella aloit kirjoittamaan artikkeleita tuonne suomalaisiin lehtiin ranskalaisesta kulttuurista ja tapahtumista. Mistä sait innostuksen tähän lehtijuttujen tekemiseen? No se oli semmoinen, kun mä olin kympin ainekirjoittaja, että mä todella tykkäsin kirjoittamisesta ja varmaan silloin nuorempana monestikin ajattelin, en koskaan tullut ajatelleeksi toimittajan ammattia, ihme kyllä, mutta tuota, niin, kirjoittamista sinänsä, esimerkiksi vaikka kirjojen kirjoittamista. Ja sitten tuota, niin, mä olin vähän sitä miettinyt, että voisikohan sieltä Ranskasta laittaa jotakin juttuja ranskalaisesta elämästä suomalaisiin lehtiin, mutta sitten yksi mun tuttava, joka oli Uudessa Suomessa töissä, sanoi, että kuule ei, niitä on ihan laatikot täynnä noissa toimituksen sentattuja juttuja, ei niitä kukaan huolia eikä niistä mitään makseta. Ja no se jäi sitten siihen, mutta tuota niin, sitten mulle sattui semmoinen, niin kuin elämässä usein sattuu, että kaikki, se on niin, että kaikki hyvät ja huonot asiat sattuu aina yhtä aikaa, että se mulle tuli oikein huono kausi, että kaikki meni pieleen, että piti löytää niin kuin vähän muuta ajattelemista, niin mä ajattelin, no nyt mä kokeilen, että mäpäs teen muutaman jutun ja katsotaan miten käy. Ja mä kirjoitin 3 juttua ja lähetin ne sitten Kalevaan, kun mä ajattelin, että no niin, sinnehän sen kautta mun tarvitsisi aloittaa. Ja kerroin, että mä oon Oulun tyttölyseosta kirjoittanut ja oon ranskalaisessa firmassa parissa töissä. Ja tuota, niin, ihme kyllä ne heti sitten julkaistiin. Ja Kaleva oli hirveän korrekti silloin siihen aikaan, niin kuin varmaan vieläkin, mutta tarkoitan, että siihen aikaan, kun mä olin kuitenkin täysin tuntematon ja aloitteleva, eikä mulla ollut toimittajan koulutusta, niin normaalin semmoisen aloittelevan toimittajan palkkiot mulle maksoi niistä. Ja sitten tuota, no sit mä aloin tehdä sinne, siellähän oli Kalevassa silloin 3 sivua kulttuuria päivässä. Nämä oli ihan Suomen parhaimmat kulttuurisivut. Ja mä tein sitten Pariisista, oli helppo tehdä kulttuuria. Eli mä tein niin kuin pariisilaisesta elämästä viikonloppunumeroihin ja sitten sinne kulttuuriosastolle aina, jos tuli jotakin kulttuuriasiaa. Ja sitä riitti sitten kyllä ihan. Sitten oli, että jossain vaiheessa Kauppalehti oli kuullut, että siellä on Pariisissa joku kirjoittava ekonomi.
Ja tuota, niin ne tartti sitten, niillä oli semmoinen katastrofitilanne, että ne tartti sitten jotakin paikkaamaan, kun oli tuota, niin toimittaja oli juuttunut Novosibirskissa lumimyrsky, eikä päässyt sieltä ajoissa pois. Ja tuota, he oli sopineet Ranskaan semmoisen turneen, jossa piti käydä eri firmoissa eri puolilla Ranskaa. Ja se oli jo toiseen kertaan peruntunut, ne ei enää uskaltanut tehdä, niin ne sitten soitti mulle. Ja mä sanoin, joo, että kyllä se mua kiinnostaa, mutta mä oon nyt ihan koko päivä töissä, että tuota, mun täytyy kysyä, että jos mä saisin vähän, mulla on vapaapäiviä paljon pitämättä, että jos mä pääsen tekemään, niin mä teen. Ja niin mä tein Kauppalehdellä, no sitten ne rupesi mua houkuttelemaan. Ja tuota, se lopulta meni, mulla on vähän elämässä aina luiskahtanut tällä, että se lopulta meni sitten niin, että mulle alkoi tulla näitä tarjouksia aika paljon. Ja sitten mulla oli tarkoitus tulla Suomeen takaisin, koska mä olin ollut jo 5 vuotta Ranskassa ja mulla oli, mä en saanut enää oleskelulupaa. Se oli silloin aika hankalaa suomalaisille ja tuota, mun piti tulla takaisin. Niin sitten mä ajattelin, että no voisin sitä, kun tämä on aika mielenkiintoista tämä toimittajahomma, että jos mä nyt kokeilisin tätä vähän enemmän. Ja sitten mä tein pienen rundin ja lopputulos oli se, että mä jatkoin Kalevaan sitä kulttuuria ja hömppää ja sitten mä aloin tehdä kaupalliset jutut Kauppalehteen ja Turun Sanomiin sitten poliittiset jutut. Että mä aloin seurata sitä Ranskan politiikkaa jo aktiivisesti 80-luvulla. Ja tuota niin, sitten vähän aikaa sen jälkeen 81 perustettiin sitten nämä MTVn uutiset. Ja tuota, sehän oli semmoinen kummallinen juttu, että kun oli sitä harva enää muistaa, ne oli 2 vuoden koeajalla. Ei uskallettu antaa kaupallisille TV-yhtiöille uutisia muuten. Ja eihän koeajalla kukaan lähtenyt kirjeenvaihtajaksi minnekään. Ja sieltä sitten soitettiin eri maiden lähetystöihin, että löytyisikö tämmöisiä avustajia. Ja mun onni oli se, että tuota, Suomen suurlähetystö Pariisissa oli antanut mun nimen sitten MTVlle. Ja niin mä aloin sitten tehdä sinnekin. Että nämä kaikki niin kuin meni vähän tuollain soljusilla, niin kuin, että mulle ei ole siihen paljon vaikutusta. Että mä aina tartuin tilaisuuteen ja näin se sitten yhtäkkiä meni, että tuota, sitten mä olin, sitten mä kuitenkin halusin palata Suomeen, ei mulla ollut minkäänlaista tarkoitusta jäädä Ranskaan. Ja mä sitten kysyin, että jos mä pääsisin MTV:hen kesätoimittajaksi. Se oli aika hauska kokemus, koska en mä enää ollut niin kuin ihan kesätoimittaja ikäinen, mutta tuota, tulin sinne sitten ja opettelin sen TV-toimittajan työn ja sanoin, että jos tänne tulee joko taloustoimittaja tai ulkomaantoimittaja vakanssi jossain vaiheessa, niin mä jo ilmoitan etukäteen, että voisin kiinnostua. Ja sinne onneksi tuli sitten ulkomaantoimittajan vakanssi ja mä sitten sain sen, että se meni kans ihan tällainen vähän vahingossa. Ja siitäkö sitten kirjeenvaihtajaksi sujuvasti? No mä olin sitten Pasilassa 7 vuotta. Että se kirjeenvaihtajaksi lähteminen oli sitten taas toisenlaista sattumaa. Että tuota, niin mä olin ollut 7 vuotta ja sitten mä ajattelin, että ahaa, että tuota, jos mä aina vaan tässä jatkan, niin tässä mä sitten tähän mä jämähdän, että nyt täytyisi vähän käydä katsoa jotakin muutakin. Ja tuota, sitten mä kysyin, Rauli Virtanen oli tullut New Yorkista takaisin, ja sitten mä ajattelin, että no en mä sitä, että sinnehän voi mennä kukaan vaan, mutta tämä Ranskan tuntemus tuntui olevan niin hirveän huono Suomessa, niin mä ajattelin, että tuo, ja mä olin pitänyt kaikki kontaktit sinne hirveän hyvin, että mä olin käynyt suurin piirtein kerran kuussa aina Pariisissa, niin se sattui sitten semmoisen hirveän hyvään saumaan. Kävin sitten puhumassa ohjelmanjohtaja Tauno Äijälälle, että tuota, kato, tuossa on lista mun matkoista, mun ulkomaanmatkoista viime vuodelta. Jos mä olisin Pariisissa, niin nämä matkat olisi mennyt, se olisi mennyt paljon halvemmalla ja sieltä on helppo liikkua joka puolelle. Että tuota, mä olen nyt joka tapauksessa ajattelin tässä ottaa sapattivuoden, jos ei mitään muuta järjesty, mutta mä toivon, että jos sä pystyt vuodeksi tekemään mulle sopimuksen, niin mä olisin vuoden Pariisissa ja mulle tehtiin sitten se vuoden sopimus ja siinä se sattui semmoiseen hyvään saumaan, että mä olin sitten houkuteltu moneen muuhunkin paikkaan. Ulkoministeri houkutteli sinne Pariisin lähetystöön lehdistöneuvokseksi ja sitten tuota, Nokia tarjosi mulle paikkaa Genevessä, niin vähän pelkäsi, että tuota, jos se lähtee, niin se oli sillä lailla mulle hirveän hyvä sauma. 3 kuukautta mä olin ollut Pariisissa, niin, tuota, niin Berliinin muurihan oli kaatunut sillä välillä, että siinä alkoi Eurooppa kuohua tosi kauheasti ja mä jouduin sitten kulkemaan Itä-blokissa ja ympäri Eurooppaa aika paljon, niin tuota 3 kuukauden päästä sitten Äijälä soitti, että mitä sä oot ajatellut ensi syksynä tehdä. Mä sanoin, no en mä nyt ole mitään ajatellut tehdä, että
miksi sä kysyt, niin sanoin, että no kun täälläkin olisi hommia, mutta kun sulla näyttää olevan niin hirveästi nyt siellä Euroopassa, että jatketaanko 3 vuodella. Ja niin sitä jatkettiin 3 vuodella ja sitten se lähti aina niin kuin toistaiseksi. Aina tapahtui Euroopassa jotakin, tuli kaikki nämä Suomen EU-neuvottelut, kaikki semmoiset asiat, joita me olemme osattu kuvitellakaan. Eli mun täytyy sanoa, että mä ihan ihmettelen sitä nyt, että mä olin oikeaan aikaan oikeassa paikassa, taas jotenkin sattumalta. Mikä sinua ranskalaisuudessa kiehtoo erityisesti ja olisiko meillä suomalaisilla jotakin opittavaa ranskalaista? No mun täytyy sanoa, että mä en ole hirveän, vaikka koskaan Ranska kauheasti kiehtunut. Tämäkin oli niitä hassuja juttuja, että minkä takia mä niin kuin sattumalta sinne osuin. Se oikeastaan johtui siitä, että mulla oli ollut niin paljon näitä kieliä ja mä olin ollut siellä Jenkeissä, että mun englanti oli kunnossa, kun mä olin ajatellut, että mä kauppakorkean jälkeen menen vientikoulutussäätiöön ja lähden vientitöihin. Mutta siihen piti saada kielet kuntoon ja mä olin sitten jo Saksassa töissä yhden kesän ja sain sen Saksan aika hyvään kuntoon. Mutta Ranska oli sitten se heikoin, koska mulla ei ollut sitä 3 vuotta. Ja nämä olivat niitä kauppakorkea-aikaisia kaupallisia harjoittelupaikkoja. Sitten mä viimeisenä opiskelukesänä menin sinne Pariisiin ja huomasin, että päinvastoin kuin Saksassa, jossa kaikki tietysti hidasti sitä puhetta, kun ulkomaalainen oli kyseessä, niin pariisilaiset ei voinut vähempään välittää, että joku ulkomaalainen siinä, ja ne puhua pälätti kauheasti. Ja mä tykkäsin, että mä en siinä 3 kuukaudessa sillä pohjalla saanut sitä ihan kuntoon. Ja sitten mulle sattui niin jännä tapahtuma siinä, että koska siellähän oli siihen aikaan kovastikin pulaa englannin kieltä osaavista ja kaiken maailman kielistä, koska ranskalaiset nyt ei ole kovin kielitaitoisia. Ja niin mulle tarjottiin sitten ihan suhteiden kautta, että jos mä haluan tulla sinne vuodeksi, se oli harjoittelupaikka myös, niin ranskalaisen, pieneen ranskalaisen vienti- ja tuontifirmaan, niin ne oli kiinnostuneita sitä mun saksan kielen taidosta. Ja no mä sitten sanoin, että joo, että jos mulla on vielä yksi opiskeluvuosi jäljellä, että jos sen jälkeen otatte, niin mä tuun vuodeksi. Ja näin mä sitten sinne menin, ja se sitten todella luiskahti siihen 5 vuoteen, koska mä pääsin siellä, se oli kanssa aika mielenkiintoista, että mä pääsin siellä nopeasti sitten ihan raakaan vientityöhön, sekin oli ihan vähän sattumaa, mutta se oli semmoinen pieni vienti- ja tuontifirma, joka teki amerikkalaisilla lisenssillä semmoisia pikaliittimiä eri teollisuuden aloille ja noille öljynporauslautoille ja muuta, että se ei ollut monimutkainen ollenkaan se tuote. Mutta kaikkihan ne oli siellä insinöörejä, ne, jotka oli siellä myyntimiehinä. Mutta sitten sit ne huomasi jossain vaiheessa, tämä oli myös jännä, että ne huomasi jossain vaiheessa, että kaikki niinku pohjoisesta tulevat asiakkaat, ja niinku englanti luettiin jo pohjoismaihin, ja kaikki nämä Ranskasta pohjoisempana, niin ne pyysi aina mua puhelimeen. Ja ne ihmetteli hirveästi sitä. Ja ne ei ymmärtänyt, että kun mä olin suomalainen, että meillä suomalaisilla on semmoinen niinku rehellisen maine. Että jos mä olin puhelimessa ja sanoin, että se tuote tulee silloin, niin se voi vaikka tullakin silloin. Että ranskalaisten vastauksia ei aina pystynyt niin hirveästi luottamaan. No sitten joskus kerran sattui niin, että oli joku näistä insinööreistä oli sitten sairastunuksen, piti mennä Englantiin, Kenttiin. Niin sitten joku keksi, että no pannaan Helena sinne, että kun se aina pyytää se tyyppi sieltä Helenaan puhelimeen. Ja sillä mä pääsin ensimmäiselle niin kuin työmatkalle, johon Suomessa olisi siinä sen ikäisenä vielä päässyt varmaan yhtään mihinkään. Mutta se lähti pikkuhiljaa sillä ja sitten mulle annettiin, että mä sain kiertää näissä Ranskan pohjoispuolella olevissa maissa. Ja se oli mun, täytyy sanoa, että se oli mun varmaan niin kuin paras koulutus tähän eurooppalaisuuteen ja sitten myös siihen myöhempään EU-toimittajan työhön, koska mä niin kuin aloin tuntea vähän näitä mentaliteetteja. Mutta ei se Ranska ollut mulle mitenkään kauhean. Mä oon aina sanonut niin, että ei niitä ranskalaisia tarvitse rakastaa, mutta että mielenkiintoisihan ne on. Et niin, kyllä mä näen niin kuin niissä ne kaikki sitä, varsinkin EU-kuviossahan sen näkee, että ne on näitä Euroopan kauhukakaroita, että kyllähän ne on hirveän hankalia. Niillä on tämä entinen suurvalta dilemma siellä edelleenkin taakkana, että ei ne oikein tätä yhteistyötä niin hyvin osaa kuin pitäisi osata. Mutta sitten kun kysyit sitä, että mitä niistä voisi oppia, niin kyllä niistä voi mun mielestä hirveän paljon oppia. Kyllä siellä on paljon semmoisia asioita, että mä sitten myös ihailen. Eli ne osaa olla sillä ehkä ei niin terveellä tavalla, ehkä vähän liikaakin, mutta ne osaa kuitenkin olla ylpeitä siitä, mitä niillä on. Ettei ne lähde aina matkimaan muita ja kopioimaan muilta.
Ja että jos muu maailma on 10 vuodet juonut kokteileja, niin he kyllä juo aina vain aperitiiveja. Ja että niillä on se oma ylpeys kaikista, mitä niillä on. Ja sitten se, että kyllä ne osaa herkutella, että se on se hieno juttu, että siellä pannaan kunnolla aikaa, siis siellä ei tankata, vaan sillä oikeasti syödään kunnon ruokaa ja kiinnitetään siihen huomiota. Siellä on ruoka-ajat paikallaan. Se on minusta hirveän suuri vahinko Suomessa, että meillä ei ole enää ruoka-aikoja eikä perheet syö yhdessä, koska sillä on suuri merkitys sitten sille koko perheelle, niiden lasten kasvatukselle, koska siinähän ne oppii ne retoriset taidot siellä ruokapöydässä, kun joka ilta täytyy istua 1,5 tuntia pöydässä. Ja niin siellä ei saa pikkulapsi, jos ei sillä ole kovin hyvin tärkeitä sanottavaa eikä hyvin strukturoitua sanottavaa, niin se käsketään olla hiljaa. Niin se oppii äkkiä siihen, että hänen täytyy hyvin osata puhua, että hän saa sanansa sanotuksi siellä ja pääsee koko ajan kuuntelemaan. Ne on ihan, siellä koko ajan niin kuin keskustellaan hyvin paljon kulttuurista ja päivän tapahtumista ja päivän politiikasta. Ja lapsi kuuntelee, saa kuunnella sen siinä koko ajan. Ja sitten kun me aina luullaan, että ranskalaiset on jotakin semmoisia kamalan luonnonlapsia, kun on jatkuvasti kadulla ja räyhäämässä, niin ei se pidä paikkansa. Ne on paljon, niin on itsekuri paljon kovempi kuin meillä suomalaiset, että me ollaan niitä luonnonlapsia niihin verrattuna. Ne on aina kadulla sen takia, että ne vastustaa auktoriteetteja, ja se on niissä se mun mielestä yksi niistä huonoista puolista, että ne on niin kuin ihan liikaa. Että pitäisi olla joku kultainen keskitie siinäkin, mutta muuten ne on niin kuin omassa elämässään hyvin kurinalaisia, eli ruoka-ajat pidetään aivan täsmällisesti ja käytöstavat on todella kunnossa ja pukeutuminen on kunnossa, että se katsotaan aina sen mukaan, että onko vapaa-ajalla vai onko töissä vai onko kaupungissa vai onko maaseudulla ja että siellä ei niin kuin hötkyiläs, että ei voi mennä shortsit jalassa ihan minne tahansa, niin kuin meillä usein, että kun on helle, niin voi mennä mihin vaan, mutta Ranskassa on kyllä aina se puku päällä, ja nämä on hirveän tarkkoja nämä etikettiasiat siellä. Et mä tykkään, että siinä se antaa semmoista ryhtiä niiden kuitenkin siihen elämään, ja ne on minusta ihan tärkeitä asioita, että ainakin siinä mielessä, että nyt kun me suomalaiset ollaan jouduttu ja joudutaan kansainvälistymään aina vaan enemmän, niin pitäisi ottaa huomioon nämä manner-eurooppalaiset tavat siinä mielessä, ja Ranska on siinä ihan kärkiporukkaa. Miten sitten suomalaisuus ja suomalaiset tavat? Mistä olet erityisen ylpeä? Mitä asioita tuot suomalaisuudesta esiin maailmalla? No kyllä se täytyy sanoa, että on kaksi asiaa, joista ei passaa mennä hötkyillä ollenkaan, että ei kannata mennä mukaan näiden muiden kotkotuksiin. Että ne on kyllä tämä meidän rehellisyys ja luotettavuus. Et vaikka tuntuu välillä, että kannattaako se nyt, niin kuin jos nämä muut on vähän filureita, mutta kyllä se pitkän päälle kannattaa kovasti. Mä muistan, että ranskalaisessa firmassa niin ei ollut vielä 5 vuotta kulunut, kun mä pääsin monta kertaa, kun tuli semmoisia tilanteita, että vähän mietit, että mitenhän ne asiat on oikein menneet, niin sitten aina sanoit, että kysytään Helenalta, että se on nähnyt tänne, että miten se oikeasti tapahtui. Mä huomasin, että minun luotettiin, jos mä sanoin, että kyse näin meni se asia, niin kyllä kaikki luotti siihen. Ja se on meillä kyllä ihan hirveän hyvä referenssi, ja sitä kannattaa vaalia sitä täsmällisyyttä ja rehellisyyttä ja luotettavuutta. Ja siinä on semmoinen ero, kun mä aina sitä joskus, tai varsinkin alkuaikana ihmettelin kovastikin, että kasvatus, kun meillähän kuitenkin kasvatuksessa edelleenkin pitäisi, mä ainakin luulen, että on edelleenkin periaatteessa se tärkeä asia, se rehellisyyden opettaminen lapsille. Ranskassa taas ei ole ollenkaan ykkönen. Ykkönen on käytöstavat. Siinä me voitaisiin kyllä vähän parantaa kovastikin tällä hetkellä. Mutta siellä on käytöstavat on ihan tip-top, mutta rehellisyydestä ei ole oikein tietoakaan, koska siellä vaan on semmoinen juttu, että siellä vanhemmat vähän tykkää, että jos opetetaan lapsille rehellisyyttä, niin ne on vähän niin kuin alakynnessä sitten, koska tämä maailma on niin raadollinen, ainakin suurkaupungissa siellä ajatellaan niin. Että ne on parempi niin kuin panssaroida siihen, että ne osaa varoa, eikä tarvitse olla, että pitäisi olla vähän ovelampi eikä ihan tyhmän rehellinen. No tämä on semmoinen asia, jota suomalaiset ei välttämättä heti hoksaa, ja sen takia sillä kannattaa, silloin kun tämän tietää ja osaa siihen suhtautua oikein, niin sitten tietää, että ei ihan kaikkea, mitä ne sanoo, niin
tarvitse kirjaimellisesti ottaa, koska se johtuu tästä niiden kasvatuksesta. Mutta onhan siellä tietysti suuria eroja yksilöiden välillä, mutta se yleiskuva on tämmöinen. Ja kun se kerran näin on, niin ja kun meillä tämä on niin hyvässä kuosissa edelleenkin, niin se kannattaa ehdottomasti pitää. Hypätään sitten taas tuohon journalismin puolelle. Eli mitä pidät journalistisesti uraasi suurimpana saavutuksena? Joo, se on. Siihen mulla on ihan selvä vastaus. Niitähän ei usein tule, että se on tämmöinen, mulle onneksi sattui tämmöinen once in a lifetime juttu, josta mä voin sanoa, että se on ollut ihan poikkeuksellinen saavutus kenelle hyvänsä. Että siinä oli taas jälleen kerran tätä sattumaa tai planeetat oikeassa asennossa tai mitä lienee. Eli mä voin ihan ylpeänä sanoa, että mä oon nyhjässyt Neuvostoliiton presidentti Mihail Gorbatsovilta luvan, että Suomi saa anoa EU-jäsenyyttä. Wow. Joo, se kuulostaa ihan uskomattomalta, mutta näin se vaan oli. Ja siihen tuli paljon dramatiikkaa, tai kuului paljon dramatiikkaa siihen koko tapahtumaan. Gorbatsov oli silloin käymässä Suomessa, se oli sattu semmoiseen rakoon, siis 80-luvun lopussa, semmoiseen rakoon, että nämäkin osoittaa sitä, kuinka journalismi on muuttunut ja maailma on muuttunut. Mutta joka tapauksessa niin MTV:ssä oli tehty, siellä oli semmoinen ajankohtaisohjelma, oliko se sunnuntai-raportti, sen nimi taisi olla aina sunnuntai-iltaisin. Niin sinne olikin tehty tämmöinen jippo silloin, oli laitettu semmoinen tekopommi, joka oli tehty kattiloista ja mistä kaikesta se oli tehty. Ja sitten se oli pantu kokeeksi, että meneekö se turvatarkastuksen läpi Seutulassa. Ja sehän oli mennyt. Ja siitä oli tehty juttu. Ja siinähän sitten viranomaiset suuttui ihan hirveästi. Koko virallinen Suomi suuttui sitten MTV:lle, että tuommoista saa mennä tekemään. Ja siihen rakoon tulee sitten tämä Gorbatsov. Ja kun MTV oli ihan pannassa, niin siinä päätettiin niin, että MTV ei pääse sinne Gorbatsovin tiedotustilaisuuteen. Ja tämä oli niin hirveän dramaattista, että tämmöinenkin voi tapahtua enää nykypäivänä tämmöistä. Voi kuvitella, että valtakunnalliset TV-uutiset jätetään pois. Mutta näin se vaan meni. Ja mä sitten jouduin silloin edellisenä päivänä menemään sinne Gorbatsovin tiedottajan Gerasimovin tiedotustilaisuuteen kysymään, että no eikö nyt päästäisi kuitenkin vaikka kuvaamaan sinne tai muuta. Ja venäläiset on siinä samanlaisia kuin ranskalaiset ja monessa muussakin asiassa, että ne on aina kohteliaita naisille. Ensimmäinen kerta, että mä oon nähnyt venäläisen, joka siis kohteli mua ihan kuin halpaa makkaraa ja ei ollut niin kuin minkään näköistä mahdollisuutta, että voitteko te nyt kuvitellakaan, että tulisitte sinne, että ei. Se oli niet. Ja sitten me oltiin niin kuin siihen vähän niin kuin alistuttu, että okei, maikkari ei pääse sinne. Se oli tämmöinen, siinä oli 8 suomalaiselle toimittajalle paikka ja sitten se oli Finlandia talossa ja sitten 8 venäläiselle toimittajalle. Siellähän oli mukana, siellä Finlandia talolla oli kyllä näitä muitakin saksalaisia ja ranskalaisia journalisteja, mutta tämä oli niin kuin suomalaisille ja venäläisille. Et muuta siellä ei ollut. Ja me ei päästy sinne mukaan. No mä tuun sitten seuraavana päivänä puolen päivän aikaan Pasilaan ja mulle sanotaan, että hei, sun pitäisi lähteä nyt sinne Finlandian talolle. Mä sanoin, no ei me päästä sinne. No mutta me ollaan nyt ajatellut, että jos sinne joku onnistus ehkä pääsevään, niin kyllä sun täytyy sinne mennä. Mä olin sitten, mulla oli niin kuin pikkusen paineita siinä. Ja sitten mä ajattelin, että no hyvä ihme sentään, jos me sinne päästään, niin siinä on kyllä yksi kysymys, joka täytyisi kysyä, koska se sattui semmoiseen rakoon, että Itävalta oli kysynyt Gorbatsovilta just 2 viikkoa aikaisemmin, että voiko Itävalta anoa EU-jäsenyyttä. Ja Gorbatsov oli sanonut ei. Ja mä ajattelin, että no täytyy se kuitenkin kysyä, nyt kun hän kerran täällä on, kun se sattuu tämmöiseen rakoon tähän vierailuun, vaikka tiesin, että vastaus on kuitenkin ei. Ja mä menin sitten kysymään, tämäkin on sitä, jota ei voi enää kuvitella, mutta siihen aikaan piti kysyä. Mä kävin toimituspäälliköltä kysymässä, että jos me ikipäivänä päästään sinne, niin mulla olisi tämmöinen kysymys, että mitä mieltä olet? Joo, kysy pois. Se antoi luvan, että mä saan kysyä. Mä tiesin, että ei ainakaan työpaikka mene sen takia. Ja sitten mulla oli hirveän hyvä tuuri, että mä sain mukaan sitten semmoisen vanhan kokeneen kuvaajan, koska hänellä oli myös ihan avainrooli tässä. Ja sitten mennään sinne hyvissä ajoin, kun mä sanoin, että
näissä kansainvälisissä kuvioissa on kyllä niin, että sinne täytyy tulla ajoissa, että ne on turvallisuuden takia, niihin menee aikaa ja me mennään sitten sinne ja sitten sinne otettiin todella hyvissä ajoin sisälle sinne lämpiön ne 8 suomalaista toimittajaa, joiden joukossa minä sitten olin ja mä en ole koskaan vielä sitä paljastanut, että millä keinolla mä sain itteni siihen joukkoon ja sitten mä oon siellä yhtäkkiä huomaan olevani siellä lämpiössä. Mutta kuvaaja ei ollut päässyt sinne. Ja mä olin sitten sanonut sinne, että kuule, jos mä ikipäivänä pääsen tuonne sisälle, ja jos sinä pääset sinne vielä, niin muista se, että mulla on sitten ihan 1000 taalan kysymys. Että muista sitten se mun kysymys kuvata niin, että nähdään, että se on MTVn kysymys. Ja sitten mä pääsen sinne ja istun siellä ihan onnettomana, kun mä huomasin, että okei, täällä me nyt ollaan, ja Gorbatšov tulee sisälle, ja ovet pannaan kiinni ja siellä ei ole sitten mulla kuvaajaa. Että siellä on vain Venäjän Neuvostoliiton television kuvaajat ja Ylen kuvaaja. Sitten Gorbatšov tulee todella sisälle ja se oli se hetki, jolloin mä tajusin, että minkälainen karisma ja semmoinen niin kuin vetovoima siinä persoonassa oli. Hän katsoi meitä kaikkia syvälle silmiin ja sanoi, että kenen kanssa minulla on kunnia keskustella tänään. Sitten me kaikki esittäydyttiin siinä, me kaikki 8 suomalaista toimittajaa. Ja mä olin sitten, kun mä olin siellä niin kuin luvatta, ja mulla ei ollut edes tuoli, että mulla oli suurin piirtein sellainen lypsyjakkara siinä Gorbatšovin lähellä, että siinä oli vaan tulkki siinä välissä. Niin mä voin sanoa, että Gerasimov seisoi sillä toisella puolella, ja se oli sen näköinen, että jos olisi voinut mut murhata, niin se olisi murhannut siihen. Sitten se alkaa se tiedotustilaisuus. Ja yhtäkkiä mä näen, se oli jo menossa, oli monta kysymystä esitetty, mä näen, että mun kuvaaja tulee sisälle kamera olkapäällä. Mä huokasin helpotuksesta. Se oli niin kuin mä sanoin, että jos siinä olisi ollut kokematon nuori kuvaaja, niin ei siitä olisi tullut mitään. Mutta se oli sitten siellä vähän kauempana ollut kyttäämässä ja sitten se huomasi, että kun siinä oli Finlandia-talon joku vahtimestari siinä ovella yksin, koska sille neuvosto... Gerberokselle oli tullut siihen, niin sillä oli ne valtavan isot kännykät, siellä oli tullut joku, vai oliko ne talkie-walkia tai mitä liene, että se oli mennyt sitten pois. Niin tämä MTV-kuvaaja astui siihen sitten, oli mennyt, se oli suuri mies ja hartekas mies, oli mennyt sitten sille, sanomaan sille vahtimestarille, että kuule MTV-kuvaaja, että nyt olisi päästävä sisälle, että siellä on Gorbatšov, että Helena Petäistö on sisällä ja Gorbatšov on tulossa sinne. No se oli sitten avannut oven, se oli lukossa, se oli avannut tämä vahtimestari oven ja huomannut, että siellä oli jo info menossa. Ja se oli ollut panemassa sitä ovea kiinni, niin tämä kuvaaja oli sitten vaan ottanut reippaasti ovesta kiinni ja kävellyt sisälle. Siinä ei sitten kukaan voinut mitään, että sinne nuori kuvaaja ei olisi uskaltanut sitä tehdä. Ja niin me saatiin sitten se purkkiin se kysymys ja vastaus. Ja mä muistan vaan sen, että kaikki kyseli sitten Gorbatšovilta Neuvostoliiton kaivoslakoista, ja se oli niin kuin se suuri aihe. Ja mä olin 2 vuotta lukenut Venäjä, että mä tiesin suurin piirtein, että mitä se puhuu, mutta eihän mä tietenkään ymmärtänyt, mitä se sanoi. Niin silloin oli se normaali vastaus, se puhui tästä suuresta eurooppalaisesta talosta. Tämä oli hänen vakio vastauksensa aina tähän Eurooppa-kysymykseen. Ja kaikilla omat huoneet siellä, ja me ei tietenkään oltu siellä EU-huoneessa Suomi. Sitten joku tuli jo siihen... Niin keskeyttään sitä, kun luultiin kaikki, että nyt se on vastauksen sanonut, niin sitten se kääntyi uudelleen mun puoleen ja nosti sormen pystyyn ja sanoi, että ei madame, en ole vielä lopettanut vastaustani. Sitten se pälätti jotakin muuta, josta mä en ymmärtänyt yhtään mitään. Sitten kun me lähdettiin sieltä pois, ei meillä ollut hajuakaan mitä meillä on purkissa ja sitten vaan soitettiin sieltä, lähdettiin nopeasti pois, ettei Gerasimov pääse meiltä ottamaan kasettia ja mentiin kauheita vauhtia sitten Pasilaan ja mä soitin vaan, että joo, että onko kääntäjä paikalla, että me päästiin sisälle ja mulla on Gorbatšovin kysymys ja vastaus, mutta ei ole tietoakaan, että mitä hän sanoo. Sitten me päästään sinne ja siellä on sitten tulkki, kääntäjä paikalla ja pannaan kasetti koneeseen ja hän sanoi, hän kuuntelee ja katsoo sen ja sanoi, että Gorbatšov sanoo, että se on Suomen oma asia, jos me halutaan anoa EU-jäsenyyttä. Mä sanoin, että se ei voi olla totta, että nyt kuuntelet uudelleen, että se ei voi olla totta, että se on Itävallalle sanonut sen just päinvastoin. Ja sitten tämä tulkki kuunteli sen moneen kertaan, ja niin se vaan oli, että näin se sanoo.
Ja se oli sitten, se meni sitten Itävallan suurlähetystään, pyysi heti sen nauhan, ja se oli suuri uutinen Itävallassa. Ja sitten Saksaan se meni nopeasti kanssa, oli Frankfurter Allgemeinen otsikoissa seuraavana päivänä. Ja, et se oli ihan todella suuri pommi, ja mä tiedän, että sitä sitten meillä viralliset tahot kanssa suurennuslasilla katsoi sitä sanamuotoa, että miten se meni. Ja siinä meni vissiin pari, olisiko 10 päivää, niin mä sain sitten Yhdysvaltain lähetystöön päivälliskutsun, ja menin sinne sitten ja huomasin, että ahaa, siellä oli Washingtonista joku tämmöinen merkittävä vieras. Kun mä pääsin ovelle, niin siinä sanoin, että tässä on se toimittaja, joka esitti sen kysymyksen Gorbatsoville. Että se oli kyllä semmoinen, joka kaikkia siihen aikaan kiinnosti. No mä sitten kysyin, kun mä ihmetyttin niin hirveästi, että miten se sattui, että miksi Gorbatsov vastasi meille sitten sen kyllä. Ja Ranskalla oli silloin EU-puheenjohtajuus, niin mä sitten laitoin sen tekstin Mitterrand, joka oli silloin Ranskan presidentti, niin hänen lähimmälle neuvonantajalle Jacques Attalille, jonka mä tunsin hyvin, niin mä laitin, että voitteko katsoa tätä tekstiä, että mistä tämä johtuu, että tämmöinen tapahtui. Niin hän sanoi mulle, että se johtuu siitä, että siihen asti Gorbatsov oli katsonut, että puolueettomilla mailla ei ole, että hän ei päästä niitä sinne EU:hun. Mutta sitten EU alkoi, tai silloinen EY alkoi tulla liian vahvaksi hänen mielestään, niin hän tykkäsi, että lykätään nyt ne puolueettomat maat sinne, niin se vesittää vähän sitä EUta. Vähän niin kuin sama juttu, miksi Turkkia on yritetty saada EU:hun nykyään, niin sitä on ajaneet just Yhdysvallat ja Britannia, koska vesittääkseen EU:n yhdentymistä, niin se oli vähän sama, näin ainakin Ranska selitti silloin tämän asian. Mutta eikö täytyisi sanoa, että aika uskomaton rako, johon mä osuin? Aivan uskomaton kyllä tapaus tuo kyllä uralla, että Suomi EU:hun ja niin päin pois. Valtiojohtokaan joo. Ei ehkä uskaltanut kysyä siihen aikaan tuommoisia. Ei siihen aikaan, joo, juuri näin. Joo, se oli kyllä hieno tapaus. No, sinä olet ollut ulkomaan toimittaja ja ulkomaan kirjeenvaihtaja, niin minkälaisia neuvoja annat tämän päivän opiskelijoille, vaikka kielen opiskelijoille, joka haluaisi suuntautua tälle alalle? Se oli ihan hyvä kysymys kielen opiskelijalle, koska kielitaito on se tärkeä kyllä, että sitä siinä täytyy olla. Mun mielestä siinä on kaikkein parasta, että on todella vahva kielitaito, ja sitten, mutta sehän on vain väline. Mutta että sen lisäksi joku akateeminen loppututkinto, että on edes jollakin alueella sitten vähän vahvempia. Ja sitten se, että siis mähän olen lähtenyt ilman toimittajakoulutusta, että sen kyllä käytäntöisesti opettaa sen toimittajatyön, kun on vähäkään kiinnostunut, että miten se tehdään. Mutta että se, että täytyy olla tämmöinen niin kuin se hyvä pohja, ja sitten alussa ei todellakaan mun mielestä saa olla liian kärsimätön, että kyllä se vaatii pitkän, tylsän kauden ensin, jossa sitä vaan ollaan suurin piirtein, niin kuin silloin sanottiin, printin jatkeena, että katsotaan ja luetaan niitä tietotoimistojen tekstejä ja yritetään päästä kärryille, koska se kuitenkin se, että pystyy sitten tarttumaan tämmöisiin tärkeisiin juttuihin, niin se tarkoittaa sitä, että täytyy olla sitä taustaa. Se on hirveän tärkeä. Sitten jos mä yleensä sanon journalismista, niin mulla on aina ollut semmoinen periaate, joka oli ennen vanhaan aina Financial Timesin motto. Mä en tiedä, minkä takia ne siitä luopu, mutta se oli musta hirveän hyvä. Se oli without fear, without favor, without fear. Toimittajan tehtävä ei ole todellakaan niin kuin suosia mitään osapuolta, eikä myöskään pelätä mitään osapuolta. Jos tällä periaatteella lähtee, niin aika hyvin sitten pärjää. Mutta siinä on siinä ulkomaan kirjeenvaihtajan hommassa se erikoinen, että sen takia pitäisi olla sitä taustaa ja niin kuin semmoista aika laajaa kiinnostusta vähän kaikkeen, koska siellähän joutuu tekemään kaikkea. Että on hyvä, että on ollut kiinnostunut monesta asiasta ja perehtynyt moneen asiaan. Kyllä, joo. No, mitkä ovat mielestäsi nykyyhteiskunnan suurimmat haasteet ja mahdollisuudet toimittajalle tänä päivänä? No joo, mä voisin sanoa, että jos nyt yleensä ottaa tämän journalismin suuren haasteen tällä hetkellä, uuden suuren haasteen, mutta joka voi olla mahdollisuus tai onkin mahdollisuus, kyllä se on tämä niin sanottu totuuden jälkeinen aika. Et kun nyt kun nämä fake news, valeuutiset, ne on niin vahvasti esillä, että se on suuri vaara ihan demokratialle jopa, niin tässähän on journalismin suuri mahdollisuus, mutta että se, miten se sitten saadaan toimimaan todella niin, että
ihmiset alkaa ymmärtää, että mikä on journalismin merkitys ja sen todellisen journalismin, joka perustuu faktoihin, joka perustuu faktojen hakemiseen ja totuuden löytämiseen, niin siinä on tietysti taas yhteiskunnallisesti suuri vastuu, että saadaan ihmiset, ja koulustahan se täytyy aloittaa, että mä luulen, että Suomessa on aika hyvin tämä kuitenkin paremmin kuin monessa muussa maassa, että lapsille opetetaan sitä uutisten lukemista ja että ne oppii erottaa nämä valeuutiset ja oikeat uutiset. Että se on se suurin haaste tällä hetkellä, joka pitäisi saada onnistua kyllä. Mutta se on myös mahdollisuus medioille, että jos mediat saa tämän voiton tässä, niin sittenhän se on medioille hieno juttu. No sitten ulkomaan kirjeenvaihtajan työn ohella olet kirjoittanut useita tietokirjoja, kolumneja, jatkanut puhujana. Mistä tuli kipinä näihin aktiviteetteihin? No se on oikeastaan ihan itsestäänselvyys kaikille semmoisille, jotka on tehneet sen pitkän kaavan kautta tuon Brysselin. Koska siis Brysselin kirjeenvaihtajissahan on, sanotaan nyt suurin piirtein 75% on semmoisia, jotka tekee sen 1-4 vuoden kauden ja sitten vaihtuu. Se täytyy sanoa, että se on kyllä niin kuin EU-ta seuraavalle, se on liian lyhyt aika. Ja meillähän usein, mä muistan, että Erkki Liikanen aina sanoi, että meillä on suuri ongelma Suomessa se, että meillä ylipäätään ihmiset ei tunne EU-historiaa ja taustoja aikaisemmin meidän jäsenyyttä edeltävältä ajalta ollenkaan. Ja sieltä kuitenkin tulee niin hirveän paljon näitä selittäviä tekijöitä sieltä edeltävältä ajalta. Ja ylipäätään siinä on kyllä hirveän tärkeää tuossa EU-uutisoinnissa, että olisi perspektiiviä. Niin sitten siellä on semmoiset, että sanotaan 1/4 on sitten näitä, jotka on menneet pitkän kaavan kautta ja pysyneet siellä, tehneet niin oikeastaan sen tärkeimmän journalistin uran nimenomaan Brysselissä ja EU-uutisoinnissa. Ja mä nyt olen ainut suomalainen, jolle sattui tämmöinen kohtalo sitten, että mä jouduin siihen. Ja toisaalta myös se hyvä puoli, että mä olen seurannut EU:n aktiivisesti ihan siitä meidän neuvotteluista lähtien, niin aika monenlaista siinä on ehtinyt sitten nähdä. Niin silloin tuntuu, että yleensä kaikki me pitkän linjan EU-journalistit, niin kaikki on lähtenyt tähän samaan, että sitten pidetään esitelmiä, kirjoitetaan kirjoja, tehdään analyysejä ja kolumneja. Ja jotkut on lähtenyt jopa EU-tutkimuslaitoksiin vielä tekemään 3. uraa sen jälkeen, mutta mulle on nyt tämä kirjoittaminen ja puhuminen kyllä riittänyt ihan hyvin. Mutta sitten siinä on semmoinen yksi jännä juttu kanssa vielä, että se on pikkusen ollut mulle myös missio nyt, kun on tämä populismin nousu ollut, niin mä ajattelin, että nyt jos koskaan tarvitaan EU-puolesta puhujia, ja nyt tietysti kun ei enää uutisissa, niin voi ihan reippaasti, siis mä tietysti arvostelen EU:ta sen huonoista puolista, mutta mä voin myös ihan reippaasti kertoa, miksi se on meille suomalaisille se parempi vaihtoehto kuitenkin se EU:n kuuluminen kuin sieltä pois lähteminen. Niin mä joskus aikoinaan, kun mulla näitä ehkä EU:n parhaita kokemuksia on ollut se, että mä oon päässyt erittäin hyviin väleihin Jacques Delorsin kanssa. Ja sitten oltiin kerran taas jälleen kerran lounaalla Jacques Delorsin kanssa ja siinä sitten skoolattiin, niin mä sitten sanoin, että kuulkaa Monsieur Delors, että kyllä mäkin sitten, tämä oli puoli leikillään siinä sitten skoolattiin ja naurettiin, niin mä sanoin, että joo, sitten kun mä pääsen tästä oravanpyörästä pois, niin kyllä minustakin tulee semmoinen petit soldat d'Europe, eli Euroopan pikkusotilas, se on tämmöinen ranskalainen sanonta. Ja mä oon sitten sen jälkeen Delorsille kirjoittanut, että niin siinä kävi, että kyllä mä oon nyt nämä on, että ne on esimerkiksi nämä mun esitelmät, niin ne on kyllä lähtenyt hirveän hyvin lentoon, että se on ollut musta tosi, tosi kiitollinen juttu, että mä teen semmoista, mulla on semmoinen ennen tätä koronaa, nyt on tietysti ollut sitten tämä pitkä tauko, mutta että mulla on tämmöinen, se nimi on Kuohuva Eurooppa, no Eurooppahan kuohuu aina, ja se on tylsältä kuulostava nimi, mutta sitä onneksi lähti sitten se viesti, että ne on ihan mielenkiintoisia, ja se kerää ihan parhaimmillaan melkein 500 aina kerralla, niin siitä kun sana lähti kiertämään, että ne on mielenkiintoisia, porukkaa tulee sinne, niin se on ollut musta hirveän hyvä. Ja se mikä on ollut mielenkiintoista, että siellä hirveästi kysellään kysymyksiä, että kun aina sanotaan, että suomalaiset on tuppisuita, niin kyllä ne sitten rupeaa kyselemään kanssa kaikenlaista. Että mulla on ihan missio tässä, että pitäisi saada tätä vähän kääntymään EU-myönteisemmäksi tätä. Vaikka me ollaan EU-myönteisiä kyllä, mutta ihan liikaa kuuluu noita helppoja heittoja koko ajan EU:ta vastaan.
Miten sitten nämä tietokirjat? Nämä on kaiketi matkailun alalta paremminkin. Joo, no siellä on sekä että kyllä, joo, matkailusta paljon kyllä, mutta taas jälleen kerran sattuvaa. Tämä on ollut kaikki, että en mä ollut missään tapauksessa suunnitellut ollenkaan tekeväni tietokirjat. Mä joskus silloin ihan nuorena tietysti, niin kuin kaikki nuoret tytöt haaveilee, ei nyt ihan runotytöksi, mutta mä aina ajattelin, että jos mä joskus voisin kirjan kirjoittaa, niin se olisi kiva. Mutta ne oli tietenkin sitten romaaneja olisi pitänyt kirjoittaa. Että en mä koskaan tietokirjailu ajatellut, mutta sitten silloin kun mä lähdin Ranskaan, se oli siis kirjeenvaihtajaksi 90 syksyllä, niin Tammen legendaarinen kustannusjohtaja Olli Arrakoski oli saanut vihjeä, että olen lähdössä siinä. Ja Arrakoski soitti mulle sitten, että pitäisi tehdä kirja Ranskassa, että voisitko tehdä kirjan. Ja mä menin kuitenkin häntä tapaamaan ja sanoin, että joo, innostun kyllä siitä, kun mä sanoin, että ihan tosissaan, että luulet sä, että niitä olisi kiinnostus. Sanoin, että on, sille on kiinnostus, että mä oon kuullut, että sä osaat kirjoittaa, että heti lausulta semmoisen. Ja minä sitten tein tälle Arrakoskelle sitten sisällysluettelon iloisesti siinä ennen lähtöä. Ja siellä oli sitten myös yksi luku, joka oli esimerkiksi Latin Lover. Arrakoski oli ihan innoista, joo, toi on hyvä. Siinä oli poliittisia lukuja, mutta siinä on niin kuin ranskalaisuudesta. Mitä kaikkea ranskalaisuudesta voi kirjoittaa semmoista, jota me ei ymmärretä. Ja hän oli hyvin vakuuttunut, että se menisi. Ja mä sitten lähdin. Ja sitten kun mulla tuli niin hirveästi töitä siellä Pariisissa, niin eihän mä koskaan ehtinyt sitä kirjaa kirjoittaa. Mutta siinä oli sitten se Arrakoski, oli kyllä, se oli sinnikäs, joka kevät soitti aina mulle, että no mikäs nyt on tilanne, että saadaanko ensi syksyksi. Ja mä aina sanoin, että no ei tuu. Ja sitten oli vuosi 1994, eli se oli neljä vuotta siinä sinitellyt sen kanssa, että kuule hei, että vai oliko se 95, no joka tapauksessa jompi kumpi, niin sanoi, että siinä tapauksessa silloin me kuitenkin tiedettiin, että Suomi liittyy, no se on 95, joo. Että kuule, että nyt, se on ihan hyvä, että sä et ole ehtinyt tehdä, mutta nyt se täytyy tehdä. Nyt me liitytään sinne klubiin, jossa on yksi iso vaan, jota me ei tunneta. Ja se on meille vieras se mentaliteetti. No, että hän antaa sulle nyt yhden viikonlopun aikaa, että otat nyt harteilles tämän. Se oli kevättä. Kun keväällähän pitäisi jo syksyn kirjat olla valmiita, mutta se tiesi, että mä olin sanonut, että mä pystyn korkeintaan kesälomalla tekemään. Sitten hän sanoi, että nyt saat viikonlopun aikaa miettiä, jos sä päätät sen tehdä, niin laita semmoinen A4, jossa on se sisällys, niin kuin, mitä sä siihen pistät, että voidaan panna sitten syksyn katalogiin. Että sitä on, jos sä et saa sitä tehdyksi, niin ei se haittaa. Se on vähemmän vaarallista kuin se, että sä teet sen kirjan, se ei ole siellä katalogissa, niin myynnin kannalta se täytyy olla siellä. No niin, mä sitten en ajatellut senkään pitemmälle, ja sitten mä laitoin sen, kun mä ajattelin, että kyllä se nyt täytyy tehdä varmaan. Ja mä laitoin sen menemään, ja sitten unohdin koko jutun, ja sitten tulee se syksyn katalogi, jossa oli kannessa oli Pino-kirjo, jossa ylimpänä oli Kaari Utrio, ja kakkosena oli Helena Petäistö. Ja sitten mä kauhuissani katsoin, sitten ei ollut sanakaan kirjoitettu sitä kirjasta. Ja mä menin katsomaan sisäsivuilta ja siellä oli sitten koko sivu sille mun kirjalle. Ja silloin mulle tuli pakokauhu sitten, mä ajattelin, että on tämä aivan hirveetä. Mutta että siis luojan kiitos, että siinä oli joku tämmöinen kuin Arrakoski, hän kukaan muu olisi uskaltanut semmoiseen tarttua. Mutta hänellä oli vissiin sitä kokemusta ja näkemystä ja nenää pikkusen siinä. Ja sitten tulee kesäloma. Hirveä hellekesä Pariisissa ja mä olin sitten päättänyt, että nyt se on, mulla oli täsmälleen 2 kuukautta, 1 lomakuukausi ja 1 virkavapaakuukausi. Ja sitten Arrakoski lähtee lomalle ja sanoi, että hän menee nyt mökille, mutta hän haluaa kuitenkin seurata sun kirjaa. Oli hänellä varmaan sen verran epäilyksiä, että tuleeko siitä mitään, että lähetä kustannustoimittajalle ne luvut, mutta hänelle toinen kappale, että hän haluaa sitä seurata. Ja näin siinä sitten tehtiin. Ja sitten sanoi, että hän on kuitenkin 2 ohjetta sulle annettavana, että toimittajat aina luulee, että kun ne on kirjoittaneet koko ajan, niin ne kirja tulee ihan helposti. Se ei kuule tuu, että se on ihan hirveä, että se on aivan kauheata kärsimystä, mutta tiedä, että se on joka ikiselle sama juttu, jokaiselle toimittajalle sama juttu. Sitten toinen juttu on semmoinen, että
kirjoita just semmoista tekstiä, kun sä itse kirjoittaisit. Älä yritä olla fiksumpi kuin sä oot, että suomalainen lukija on niin herkkä, että kyllä se vaistoo, milloin sä oot sinä itse tai sitten sä yrität jotakin muuta. No, mulla oli sitten se hyvä puoli, että mulla oli niin vähän aikaa, että mä en ehtinyt olla fiksumpi kuin mä oon, että mun piti kirjoittaa niin kuin, näin, niin kuin mä puhun. Mutta se piti niin paikkansa se, mitä se Aarakoski sanoi. Se oli aivan toivotonta. Mä olin aivan tulossa. Mä ajattelin, että ei tätä kukaan lue, ja mä teen itteni naurunalaiseksi, eikä tästä tule mitään. Ja sitten mä muistan ikuisesti, että mä laitoin sen ensimmäisen luvun menemään. Sitten mä olin jo kirjoittanut sen yhteen kertaan, ja mun tietokone oli sen hävittänyt sen luvun, ja sitä ei ollut missään. Ei ollut roskakoria siellä mun tietokoneelle asennettu, että se meni. Mä jouduin sen kahteen kertaan tekemään, että se oli jotakin ihan hirveätä. Ja sitten sitten kun mä olin laittanut sen, niin silloin se oli sitä aikaa, että ei voinut, ne piti kaikki lähettää aina printattuna menemään. Niin Aarakoski soittaa sitten ja sanoi, että kuule hei, tuo on just semmoista, mitä halutaan, että hyvä, tuo on juuri sitä, mitä me halutaan. Mä sitä, ei se voi kuule olla, ei siitä tule mitään, ei tätä kuule kukaan osta ja kuka tästä on kiinnostunut. Ja sitten se soitti, hän soitti vielä illalla uudelleen. Sanoin, että kuule, mä tiedän ihan mitä sä siellä ajattelet. Sä ajattelet, että se oli sielunhoitoa, mutta ei se ollut, kuule, se on just tuolla tyylillä, me halutaan, että sä kirjoitat, anna mennä nyt vaan. Eli mä olin niin hyvissä käsissä kuin voi olla, ja eikä ollut mitään mahdollisuutta pyristellä siitä eroon. Ja mä sain sitten myös, se antoi mulle kokeneman ja parhaimman tuon kustannustoimittajan, joka sai sen nopeasti eteenpäin, koska siinä oli hirveä kiire, että saatiin joulumarkkinoille. Ja se oli kyllä semmoinen ponnistus, niin kuin semmoinen todistus siitä, että kannattaa kirjoittaa, eihän mä siihen uskonut ollenkaan, mutta Aarakoski näki sen mahdollisuuden, mikä siinä on. Ja se on nyt edelleenkin kaikkien aikojen eniten myyty yhtä maata käsittelevistä kirjoista Suomessa. Ja nythän sen verran vähemmän luetaan, että ei semmoisiin lukuihin enää pääse, että sitä myytiin 30 000 ja 7 painosta. Ja se lähti kuin häkää, että se oli ihan oikein se rakoon, että kyllä silloin haluttiin tietää Ranskasta. Ja mä olin tehnyt sen sillä periaatteella, että kun ei siinä ole esimerkiksi yhtään, ne ei kerrota viineistä esimerkiksi yhtään mitään, koska kyllähän me ne tunnetaan. Mutta siinä oli kaikki ne asiat, mitä mä olin huomannut, että suomalaiset liikemiehet on pihalla ja mitä mä olin itse siellä, mitkä mokat mä olin tehnyt. Mun etu oli se, että mä olin ollut ranskalaisessa firmassa töissä ja nähnyt sisältäpäin, mitä se on. Ja sitten onhan siellä paljon, jotka on olleet ranskalaisissa firmoissa työssä, mutta ne ei taas sitten osaa kirjoittaa. Eli siinä sattui tämmöinen ihmekombinaatio, ja että mä pääsin näin loisteliasti alkuun. Et sen jälkeen mä sitten pidinkin pitkän tauon, kun mä sitä ikipäivänä enää kirjoittaa yhtään mitään, että se oli niin hirveä rääkki. Mutta aina sitä sitten välillä sortuu kirjoittaa jotakin. Että se meni ihan kanssa niin kuin sattuman kautta tavallaan, mutta onneksi meni näin. No onko jotain uusia tietokirjoja kiikarissa tai kiinnostuksen kohteita? Vaikka kuinka monta, mutta mä oon nyt sen verran taikauskon, että mä en niistä etukäteen puhu, mutta että monesta on sovittu ja monesta on puhuttu. Ja että kyllä ottajia kyllä onneksi olisi, että kyllä siinä mielessä hirveän kivaa, mutta sehän on kamalan aikaa vievää puhua, mutta täytyy sanoa, että kunnioitus kirjailijoita kohtaan on kasvanut ihan hirveästi sen jälkeen, kun itse jotakin tehnyt. Sitten vielä tietokirjoista ja matkaoppaista. Jos kirjoittaisit matkaoppaan Oulusta, niin minkälaisia vinkkejä antaisit sitten tänne tuleville turisteille? Sen verran sanon vaan, että nämä mun kirjathan on periaatteessa, ne ei ole oppaita, vaan ne on kaupunkikirjoja, että mä kerron niin kuin sen kaupungin tarinan. Joo. Ja mähän tietysti kertoisin sitten sinne kirjassa tämän Oulun fantastisen loistelijan tervahistorian, mutta ja Oulun lohen historian. Mutta jos nyt ihan haluat vinkkejä, että mitä mä antaisin vinkkejä tai mitä mä annan, niin ykkösenä on kyllä kaupungin talo. Mä oon nyt sitä mieltä, että se on ehkä Suomen komein kaupungintalo. Ja se, mikä siinä on kaikkein hienointa siinä kaupungintalossa, on se, että sitä ei edes rakennettu kaupungintaloksi. Vaan se oli vaan sen tervaporvarien, niiden mahtavien tervaporvarien vaativaton kapakka. Että niillä oli varaa tommoseen kapakkaan, ja sinnehän tuli Pietarista asti ne parkettien tekijät ja freskojen tekijät. Että kyllä niillä on ollut aivan uskomaton mahti, että ne on semmoisen pystyneet siihen
pistämään puukaupungin keskelle tuommoisen valtavan laitoksen, joka vielä tänäkin päivänä on niin komea, että se on. Eli sehän mulla on ollut aina sitten laukussa Ranskassa, kun mä niitä tervapulloja vienyt, niin mä aina näyttänyt sitä kaupungintalon kuvaa, sanoin, että kattokaa nyt tämmöisessä, ne kävi vaan ryyppäämässä tämmöisessä talossa, niin se osoittaa niin kuin mahdin ihan kenelle tahansa. Mutta ihan ykkönen, no toinen on tietysti se, ainakin johon mä kaikki helsinkiläiset peisin, niin on se Frantsenin puisto. Vaikka se on puisto, mutta siinähän periaatteessa on se aukio. Ja sehän on sama kuin Helsingin, se on pienoiskoossa Helsingin senaatin aukio. Eli siinä on Engelin tekemä tuomiokirkko, niin kuin Helsingissäkin, ja sitten siinä ei ole yliopiston päärakennusta, että te ette ole siinä, mutta siinä on kuitenkin tämä lyseo, josta on ne kolme presidenttiä tullut, joka on siinä mielessä poikkeuksena. Ja sitten on hallintorakennus, koska siinä on se entinen maaherrantalo, niin kuin mä sanon edelleenkin. Ja on muita hienoja rakennuksia, paitsi siinäkin on sitten taas tämä betoniblokki tietysti. Pankki rakentaa betoniblokki rumentamassa sitä. Mutta sitten on se Frantsenin patsa siinä keskellä. Ja, et se on tämmöinen niin kuin mun mielestä hieno osoitus siitä, minkälainen Oulun menneisyys oli, että Engel tuli sinnekin tekemään tämän kirkon. Mutta ihan ykkösnähtävyys, aivan ykkösnähtävyys kansainvälisesti, niin olisi mun mielestä Haukiputaan kirkko. Et se on semmoinen, jota ei tarpeeksi ollenkaan. Se pitäisi brändätä oikein kunnolla. Muutama vuosi sitten, silloin kun me taas jälleen kerran meidät valittiin maailman onnellisimmaksi kansaksi, niin Ranskassa tuli sitten Ranskan Yleisradion radiokanavan toimittaja. Ja mä tapasin hänet Helsingissä ja tehtiin Helsingissä juttua ja hän kävi siellä katsomassa paljon asioita ja tapaamassa asiantuntijoita ja muita. Ja sitten hän halusi mennä pohjoiseen. Hän meni tuonne Iihin sen takia, että kun Iissä on tämä päästötön päämäärä niin kuin ensimmäisenä kuntana Suomessa. Ja sitten kun mä en itse päässyt mukaan, niin mä sitten soitin Tytti Isohokana asumaalle, että kuule, että voisitko vähän opastaa häntä, että kun mä tiedän, että sä oot niin hirveän hyvä niissä. Ja hän osaa niin kuin hyvin ajatella, mitä ulkomaalaisille täytyy näyttää. No mä en erehtynyt tippaakaan. Me olin sitten käynyt sillä Haukiputaan kirkossa ja se oli vielä sattunut niin hyvä se tuuri, että sillä sattui olemaan sitten kuoroharjoitus, jossa ne lauloi Suvivirttä. Hän oli saanut hyvän äänitaustan siitä. Ja sitten hän soitti mulle niin siihen kuului vielä juhannuksen vietto, että sekin sattui sillä jännään aikaan, koska hän ranskalainen osannut kuvitella, että täällä oli juhannus. Hän oli sitten, Tytti oli ottanut tämän toimittajan sitten suvun juhannuksen viettoon. Ja sitten hän ui siellä keskiyöllä, keskiyön auringossa Iijoessa ja siitä piti ottaa kuvia ja kaikkea. Se oli suuri elämys tietysti tämä keskiyön aurinko. No sitten hän soitti lentokentältä Helsingistä, että kiittääkseen, niin mä sitten kysyin, että no mikä teillä jäi eniten mieleen? Sanoin, että Haukiputaan kirkko, siis koko Suomen matkasta ja Helsingissä näki taatusti monenlaista. Oulusta vielä pitää mainita, muistaa tämä, että kulttuuripääkaupunki ollaan ja Euroviisu-voitto melkein tuli. Joo, kyllä, saakin olla. Kyllä mä oon Twitterissä aika paljon hehkuttanut näitä ja se on todella, todella hieno juttu, oikein hieno juttu. Ja onhan se täytynyt olla hieno se suunnitelma, että ollaan kuitenkin päihitetty Tampere ja Savonlinna. Et nyt täytyisi vaan todellakin, niin kuin, jos mä ajattelen tätä kulttuurikaupungin juttua, niin kyllä ne eurooppalaiset, jotka sinne tulee, niin kyllä ne kaipaa sitä historiaa. Et siinä olisi nyt se tuhannen taalan tilaisuus pistää tämä tervahistoria omaan korkeaseen arvoonsa. Ja myös se Oulujoen lohi, koska sehän on myös käsittämätöntä, kuinka moni oululainen tietää, että Oulu oli koko Euroopan tärkein lohijoki. En mä ainakaan ole sitä tiennyt kovin kauan aikaan, ja ei siitäkään mitään mekkalaa ole pidetty, että sillä todella on eurooppalaista aatelistoa käynyt kalastamassa Oulujoella, ja ne on saattaneet olla kuukausikaupalla siellä, kesän viettää siellä tämän Oulun lohen perässä. Nythän nämä kaikki päättäjät, mä muistan, mä oon jopa Yhdysvaltain silloisen ulkoministerin James Bakerin, sain sille, kun mä haastattelin sitä, niin mä vein sille Rapalan uistin kokoelman, eli Rapala antoi ne, että mä voin viedä sinne. Ja hän lupasi mulle, että hän tulee Suomeen
seuraan kerran kalastamaan, koska hän käy koko ajan, kävi silloin Irlannissa ja Skotlannissa kalastamassa. Sanoin, että no joo, seuraavalla kerralla tuun näiden kanssa Suomeen. Ja mä ajattelin, että okei, nyt ne kaikki menee sinne Skotlantiin ja Irlantiin. Nehän on nyt ihan kuuluisia kalastuspaikkoja Euroopassa. Mutta onhan se uskomatonta ajatella, että se on ollutkin Oulujoki, joka on ollut sitä joskus aikaisemmin. Niin siinä olisi nyt taas tilaisuus pistää vähän kuntoon näitä lohipatoja ja saada sitä vanhaa mainetta, vähän hehkuttaa sitä kanssa. Ja sitten ennen kaikkea se kaksoisrata. Mm-hmm. Se nyt pitäisi viimeinkin saada Ouluun asti. On aivan. Nyt kun on tämä junamatkustus on se muodikas juttu ja kovasti tulossa ja eurooppalaiset käyttää junia koko ajan, niin kuin mäkin käytän, olen käyttänyt hirveän pitkään, niin olisi nyt vähintä, että kulttuuripääkaupunkiin pääsee niin, ettei välillä täältä junassa istua ja odottaa, että kun vastaan tuleva juna tulee. Kyllä, joo. No niin, kallistumme tässä loppusuoralle tässä haastattelussa. Niin paljon on kysymyksiä, joo. Kyllä, vielä pari. Miltä tuntuu tulla valituksi juuri Oulun yliopiston kunniatohtoriksi ja mitä se sinulle merkitsee? No se on kyllä, sitä on ihan vaikea pukea sanoiksi. Kyllä se oli mulle niin suuri yllätys toisaalta ja sitten niin erittäin suuri merkitys sen takia, että se nimenomaan tuli Oulusta. Siis yliopiston kunniatohtori, niin onhan se älyttömän suuri merkitys joka tapauksessa, kun mä rupesin oikein miettimään sen jälkeen, että onko mun lähipiirissä ketään, joka on. Siis totta kai mä oon journalistina tutustunut kunniatohtoreihin, mutta eihän mä nyt koskaan ole ajatellut, että lähipiirissä olisi ketään tai tuttava piirissä, että kyllä se on. Se on nyt, kun mä muistan, kun Kaisu Mikkola sanoi mulle aikoinaan, että mä oon Oulun tyttölyseosta ainut sieltä tullut upseeri, niin nyt menee vielä paremmaksi, kun mulla on tämä Ranskan kunnialegioonan upseerimerkki, niin Kaisu onnitteli tällä tavalla. Ja se on kuulemma niin, että sitä on Matti Klingin, professori Matti Klingin kertoi mulle, että sitä on pohjoismaisilla naisilla hyvin vähän. Mä sanoin, että kerrankin naisetkin on vähän niin kuin tasa-arvoisempia, niin kyllä täytyy sanoa, että tämä menee nyt kaiken edelle ja ennen kaikkea se, että se tulee Oulusta, koska ei sillä voi mitään, että kyllä sitä, niin kuin, vaikka jo itse on aikoinaan paennut Oulusta eikä ole jäänyt Oulun yliopistoon, niin kyllä se suuri merkitys on sille, että se nimenomaan Oulusta, koska jos me pohjoissuomalaiset ei pidetä, tai entiset pohjoissuomalaiset, jos me ei pidetä niin kuin Oulun puolia, niin kuka sitten pitää, että kyllä se on iso juttu, että me pidettäisiin kaikki niin kuin yhtä köyttä tässä vedettäisiin, niin sen takia mä oon ollut niin kauhean kiitollinen tästä, että on tavallaan semmoinen niin kuin ympyrä sulkeutunut sen mukana. Kyllä, ja Kaisu Mikkola siis Kalevan legendaarinen kulttuuritoimittaja. Kulttuuritoimituksen päällikkö, joo. Kyllä, joo. No sitten se viimeinen kysymys, että jos sinun pitäisi kuvata Oulun yliopistoa 3 sanalla, niin mitkä ne olisivat? No mä oon miettinyt, kyllä mä 3 sanaa on löytänyt, että yksi olisi eteenpäin katsova, joo, toimeen tarttuva ja yhteistyökykyinen mä sitten keksin siihen, koska mä ajattelin siinä ennen kaikkea sitä Oulun suurta, tätä Oulun ihmettä, niin onhan se vaatinut ihan hirveän yhteistyökyvyn ja ensinnäkin keksitty, tai Suomessahan se oli aivan ainutlaatuista silloin tämä teollisuuden ja yliopiston yhteistyö, niin se on ollut niin älyttömän suuri juttu. Mutta täytyy tähän lisäksi kertoa se, että se yksi asia, josta mä aina mainitsen ulkomailla Oulusta, koska Ouluhan on, ja se liittyy tähän yliopiston ja tähän Oulun ihmeeseen, niin yliopiston ja teollisuuden yhteistyöhön, koska normaalisti nämä kasvukeskukset on aina jossakin osassa maata, joko etelässä tai pohjoisessa tai riippuen maasta. Ja Oulu on ihan kansainvälisesti katsottuna semmoinen kummajainen, että meillä on kaikki kasvukeskukset etelässä. Niin mistä ihmeen syystä yksi on sitten siellä, niin kuin tuommoinen erillinen sieni siellä pulpahtanut sinne pohjoiseen. Ja tämä on oikeasti merkillinen juttu. Ja sehän on, siinähän on yliopistolla on ihan keskeinen rooli, että se osaa sen käyttää noin hyvin. Että siitä voi olla yliopisto kyllä todella, todella ylpeä tämän tyyppisestä yhteistyöstä. Ja sitten se, että Oulun yliopisto on ihan tunnettu siitä, että eihän se ole koskaan ruikuttanut. Se on aina pannut toimeen ja lähtenyt itse hakemaan mahdollisuuksia ja ratkaisuja. Että
rahoitusta ja kaikkea tämmöistä. Että se on kyllä, se on sitä pohjalaista sitkeyttä varmaan. Kyllä. No niin, näihin sanoihin sitten voidaan lopettaa ja kiitoksia vielä kerran. Kiitos. Kiitoksia. Merci.